otit siellä kattelee. Otin täytyy aina näyttää kolla aina mukana. Terve! Ei ookin saatana hieno joulukalenteri meillä tuossa. Kuvaan nyt tässä taas puhelimella. Oikeesti mulla on mennyt niin maku tuohon toiseen kameraan. Se on niin perseestä. Ja anteeksi tämä tausta nyt täällä, mutta mä oon yrittänyt ympäri kämppää vänkslätä, että missä mä kuvaan, koska on jo niin hämärää. Ja by the way, mä nykyään vihaan noita tauluja. Sä täytin ne takas, jos haluat. Oikeesti teitä on yli 1000. 1000? Se on iso... Se on melko iso luku. Tähän alkuun sanon, että mä unoha. Nyt kun teitä on niin paljon siellä, uusia tyyppejä, niin ajattelin, että voitais tehdä Q&A tässä joku päivä, niin laittakaa mulle kysymyksiä alas, jos teitä kiinnostaa jotakin tietää. Mua ahistaa tuo hirvi tuolla taustalla, eikä kun poro vai mikään tuo. No tuopi vähän joulutunnelmaa tähän huusholliin, kun tuo saatana roikkuu tuolla. Meillä ei oo mitään muuta. On mulla tuossa jouluvalot. Kattokaa. Helvetin nätit. Saatana, että mua rupes ahista. Otaanpa täältä nyt... Oi! Niin, se Q&A. Laittakaa mulle kysymyksiä tulemaan, jos teitä kiinnostaa jotakin tietää minusta, mun elämästä, maailmanmenosta, jostakin. Mä tein kesällä viimeksi Q&A ja mä palinkin siitä videosta tuohon alas, niin voitte käydä kattoo sen. Jos huvittaa. Onpa jännä tehdä höpöttelyvideo. Mulla ei oo mitään hajua, mitä mä teille puhun, mutta puhunpahan nyt jotakin. Niin, arvakkaa mitä. Nythän mulla ja mun miehellä oli tarkoitus muuttaa sinne Ouluun vuodenvaihteessa. Että mä menisin sinne työssä oppimaan ja sit jäätäis sinne. Kävin sitten koulussa 1 päivä ja sitten opettaja sanoi mulle, että mä en pääse vielä lähtemään. Ja sitten sovittiin tämä niinku ensi jakson, mikä alkaa joululoman jälkeen. Niin mulla on 1 kurssi koulussa tekemättä ja sitä on tarjolla ensi jaksossa. Niin mä rupean käymään siellä kurssilla, että mä saan sen rästin pois. Ja sit mä teen vielä matikkarästejä. Sitten kuulemma psykologiaa. Siinä oli, että psykologia tai fysiikkakemia. Kuka nyt vapaaehtoisesti haluaa fysiikkakemiaa opiskella? En minä ainakaan. Mutta joo, psykologiaa pitäisi tehdä. Onko se jotain pöpillä juttua? Herran jumala, mä en edes ite asiasta tiedä mitä se on. Niin, ensi jakso olisi vielä koulussa. Sitten tekisin työssäopi ja heti sen perään toisen työssäopi ja sitten mä oon valmistunut. No mun luokkakaveri sitten, kun sen pitäisi mennä lehteen nytten työssäoppiin ja se ei tykkää lehestä, enkä kyllä tykkää minäkään lehtihommista, niin sitten opettaja ehdotti, että me tehtäis sen mun luokkakaverin kanssa yhteisnäyttönä. 2 näyttely jossain täällä Kuopiossa. Ja kyllä mä nyt sen perhana mieluummin teen, mitä menisi lehtihommiin tonne. Vaikka se tarkoittaakin sitä, että mä en pääse vielä Kuopiosta pois vasta kuin kesällä. No mutta anyway, sitten kun se on alta pois, niin sit mä lähden haneen. Eli mä aloitan kesällä jossain studiossa työssä opin. Tai sitten jos mä pian kesäloman, niin sitten syksyllä. Eli mä valmistun syksyllä tai sitten lokakuussa. Niin, tosiaan se mun mies sai työpaikan tuolta Uleåborista, tai no Uleåborin läheltä. Sillä alkaa työt 2.1. Eli ihan kohta. Eli se tarkoittaa sitä, että kohta me asutaan erillä. Toisaalta ei mua pelota, mutta vähän niinku jännittää. Kuitenkin mä mietin silleen, että miten mä pärjään täällä yksinään tällä kylmässä, synkässä maailmassa. Todellisuudessa kyllähän mä nyt perkele pärjään. Muutenkin kun me tapellaan tyylin koko ajan, kyllähän tää nyt tekee hyvää, että me 5 vuotta ollaan niinku erillään. Ja mä kuitenkin, mä oon kaivannut sitä yksinoloa. Ja silloin kun mä asuin yksin, niin en mä kauan kerennyt asua yksin. Jonkun vuoden. Kerkesinkö edes vuotta? Niin oikeesti tää on melko siistiä, että nyt mä saan tehdä mitä mä haluan ja mä voin tehdä näitä videoita milloin mä haluan. Mä voin snappailla milloin mä haluan ja mä voin tehdä mitä vaan milloin mä haluan. Ihanaa. Ja jos te mietitte, että miten mä kehtaan niin puhua tälleen, että ihanaa kun mies muuttaa pois. Niin se ikinä katon näitä mun videoita, niin mä voin puhua täällä mitä mä haluan. Pitää sitä vähän synkistellä eikä vaan hyppiä riemusta. Vaikka ei mua kyllä paljon synkistetä.
Mutta joo, puoli vuotta ainakin yksinään. Ja mun mies vie Oodin mukanaan. Missä hän on? Hän on tuolla. Kun mä en voi sitä pitää yksin, koska mun koulunkäynnistä ei tule sitten hevon helvettiä. Kun Oodilla on vieläkin niin paha se eroahdistus, eikä se lähde varmaan ikinä pois. Niin mun miehellä on paremmat rahkeet olla tuon koirankaan. Mutta sitten toinen asia. Kolmas asia. Monesko asia. Mua on niin ruvennut mietityttää nyt se Ouluun muutto. Oon mä aikaisemminkin sitä miettinyt, että mä haluan Ouluun, mutta en mä halua Ouluun. No ihan sama, mä menen Ouluun. Mutta nyt mulla on oikeesti tullut semmonen olo, että ei, mä en taho Ouluun. No, ei. Muutenkin kun se mun mies muuttaa Kempeleeseen, se on siis siinä ihan lähellä Oulua. Ja mä sillä asuin siellä Kemptonissa. Niin ajatus siitä, että mä joutuisin muuttaa Kemptoniin, niin ei. Siis kun siellä on niin paljon huonoja muistoja ja siellä asuu tyyliin samat kusipäät, mitä niinku ennenkin asuu, ne ei varmaan ikinä pääse sieltä pois. Ja se ajatus tuntui jotenkin niin ärsyttävälle, että mä pääsin Kempeleestä pois, niin nyt mä olisin menossa sinne takaisin. Niinku ei. Mulla olisi varmaan niin hyvä elämä tuolla Tampereella tai Helsingissä, jossain tuolla päin. Eikä tuolla päin. Mut sitten onhan mä nyt aivan saatanan perseestä, jos mä päätänkin silleen, että joo, en mä tukkaa Ouluun. Tyyppi niinku haki töitä mun takia sieltä ja lähti mun takia sinne. Ja nyt mä sanoisinkin, joo, en mä haluakaan tulla sinne. Mua ei jotenkin tuo Pohjois-Pohjanmaa hitkauta. On siellä kiva käydä niinku reissussa, mutta ei niinku, en mä tiedä. Kertokaa mulle mitä mä teen. Tai sit mä teen silleen, että mä sitten kun mä valmistun, niin mä haen Oulun yliopistoon. Ja sit mä haen Aalto-yliopistoon. Sit mä menen sinne, mihin mä pääsen. Ja jos mä en pääse kumpaakaan, niin mä jään Kuopioon. Joo, tehdäänkin näin. Ja se siitä aiheesta sitten. Antaa nyt tämä asia olla. Jäähän hautumaan tänne mun pääkoppaan. Onhan mulla tässä puoli vuotta aikaa miettiä. Siis joo, 1000 tilaa. Mitä? Herra Jumala. Oikeesti kun miettii teidät 1300. 1300. Kun mä mietin teidät tuohon naama eteen, niin eikokki mulla on muuten ihana paita. Tää on niin ihana. Tää on tämmöstä. Tilasin ekkaa kertaa Forever 21 vaatteet ja tää on yksi niistä vaatteista. Kirpasi maksaa 20, mutta onhan tää nyt sen arvonen. Taas niinku hyppäs asiasta kukkarukkoon. Onkohan mulla nyt enempää asiaa? En tiedä, mä oon kuvannut tätä videoa puoli tuntia. Eiköhän tässä nämä kaikki asiat ollut? Ehkä. Mut joo, muistakaa kysymykset tuonne. Jos et haluatte sitä kuuettaata, mä sitten teen kuuettaa, jos on tullut tarpeeksi monta kysymystä. Huomaako, että mulla on jotenkin levoton olo? Ei oo lääkkeet kohillaan nyt kyllä tällä tytön tylleröllä. Joo, mä taian nyt lopettaa tämän paskan jauhanan tähän, että niin, ettei tää video vie liikaa aikaa teidän elämästä. Heippa!